Isvippi on toiminut tässä Savonlinnan linja-autoasemalla nyt syksyltä 2015 alkaen, eli 4 vuotta tulee syksyllä täyteen. Tarjotaan liikuntapalveluita, eli kuntosalia, ryhmäliikuntaa, personal training-palveluita ja sitten meillä on virtuaalista ryhmäliikuntaa myös. Osallistuttiin projektiin sen takia, että saataisiin vähän jotain uutta potkua meidän toimintaan. Että monta vuotta oltiin jo tavallaan toimittu. Meinattiin ehkä urautua niihin vanhoihin uriin ja kaivattiin jotain vähän uudistusta. No ainakin viikkopalaverit tuli käytäntöön, että kerran viikossa varataan se aika sille, että käydään asioita läpi ja tulevia kampanjoita ja yleisesti, että miten viikko on mennyt. Ja se on niin kuin, kommunikointi on kyllä nyt paljon sujuvampaa. Että. No, yhdessä tekeminen näkyy meillä ainakin siten, että niin kuin entistä enemmän olen niin kuin henkilökunnalle antanut sitä vastuuta. Eli yritän itse vetäytyä vähän taka-alalle ja olla pikkusen enemmän niin kuin poissa ihan näistä varsinaisista arkirutiineista täällä. Ja totta kai on monipuolistunut työnkuva ja tullut lisää vastuuta. Ja itsellä se motivoi, että tämä on sellainen ala, että sinä pystyt koko ajan kehittämään itseäsi, että pystyy opiskelemaan lisää koko ajan. Ja opiskelin ravintovalmentajaksi ja se on semmoinen oma intohimo. Rohkeutta tullut lisää, eli uskaltavat ottaa sitä vastuuta, uskaltavat tehdä niitä päätöksiä. Ei läheskään niin paljon kysellä minulta enää, että voiko näin tehdä ja voiko näin tehdä, vaan tekevät ihan omavaltaisia päätöksiä ja hyviä päätöksiä ovat tehneet. Meidän uusi toimintatapa näkyy asiakkaille hyvänä työilmapiirinä, sillä että meillä kaikilla on täällä hyvä olla ja se myös henkii sitten asiakkaille sitä, että on mukava tulla. Ja ollaan päästy sen verran hyvin vauhtiin, että ei tästä nyt enää kannata pakittaa takaspäin, vaan mennä vaan vielä kovemmalla vauhdilla eteenpäin.